Ole hyvä! Nyt se ei saa sitä raavia enää. Mutta Lahden hirvihän liikkuu vallan. No kyllä. Piti sanoa nauhalle. Se oli maksettu kommentti, Vappu. Niin kukahan sille maksoi, minä vai? En tiedä. Se on sponsoroitu kommentti multa. Vähän se näyttää lennokkaalta edes kuvassa. Niin no mitä nyt hirvi voi näyttää? Tosi masentava Vapun sit kattoo näitä sellainen sun kootut kommentit. Musta on jumalauta. Sehän liikkuu. Ei zoomi pois äkkiä. Mehän on pysähtymässä. Niin on se jostain kamio joskus silleen, että tää zoomenee. Niin silloin pitää ottaa zoomi vaan pois. Oh no hell no. No way. Hyvä. Niin mitä pitää tehdä? Niin pitää ottaa zoomi pois. No. Sanna ei tiedä. Taisin maineudutaan silleen ees taas sitä. Ällässä käyntiin. Okomo? Ei haittaa, Vappu. Ingen panik. Se haluaa vaan ravata enemmän. Jos se saa lisäpisteet tosta ravista, se Niin se yrittää tehdä mahdollisimman nopeasti. Mun käsiheilu ryssä on täällä. Tietääköhän se mitä se tekee nyt? Tietäähän. Vaikka sitten kyllä tietääköhän. Tietäähän. Tietää se. Mut se ei vaan muista. Kellu shut up. Nyt se läppä. Potkase, vittu potkase. Appu, mun kommenteista ei sit tarvii valittaa. Se vittu sä oot paska. Annat sä mulle? Ehkä kun sä sanot Vapulle, että vittu sä oot paska. Ei tästä mun kommenteista tarvii välittää. En mä oo sanonut, että se on paska. Hell no. Hyvä. Potkase, vittu potkase. Onko tää seuraava alueluokka? Tiedätkö, onko tää seuraava alueluokka? Hyvä, jos tiesin, missä maanosat näitä sen järjestetty. Joo, Suomessa onkin niin monta maanosaa. En mä tarkoita, ei sitä tiedä, vaikka se olisi, ei jos se ulkoa. Just tellu jossain New Yorkissa, Hollywoodissa. No miksei? Sitten vittu semmoisella keskiravilla on just hyvä Vappu. Sä pysähty. Hyvä Vappu! Bravo!